Sieltähän Laura jo saapuukin. Hän on niin mukava. Kas näin mä taasen saavuin, niin hauska nähdä taas. Siis portti aukaise, ettei maito happane, koska myöhästyä en saa. Nähdään taas! Kun töitä ahkerasti me aina paiskitaan. Kolmen maissa lounaan syödä sama maidon kuljetan. Ja aherran, ja sitten palkan annan mä perheellein. Sen huomasin mä juuri sun kellokorttistas, että nää myöhästöit sitä pomokulassa minuuttia kun puuttuu kaks. Niin herra Lanttu. Kun suklatehtaassa kaikki aina ahertaa. Hei anteeksi nyt vaan, mutta taakkanu sentään. Mut teitä töihin käy, ei haavan näy, ei täällä aika ole pienistä nyt valittaa. Mä muistan ennen vanhaan, me aina leikittiin. Mut nyt ei aikaa jää, pelkää rehkimistä tää, eikä hauskaa ollenkaan. On eku, on peku, on heku, me täällä raadetaan. Jos lepo hetken sais, kes kerran vaan, mut siihen vastataan. Ei käy! Me kaivattaisi kovaa, mut ei se päinsä käy. Jos joku siksi raadetaan, kun sitä maksetaan, ja sitten perheitämme me autetaan.